Moi! Me ollaan Konsta ja Joonatan. Tää on harmaat. Kengät on harmaat. Yeah! Boy! Kenkäni ovat harmaat. Yeah! Kenkäni. Äänet. Hei, älä nyt. Me voidaan sit edittaa se pois. Me editataan sit jälkeenpäin. Kenkäni ovat Likaa. Siis lihaa. Se ei oo meidän biisi se lihaa vastaan lihaa. Se oli ihan eri kappale. Okei, me voidaan viedä sitä. Vasten liikaa. Vasten liikaa. Lasten vika. Se on lasten vika. Lasten vika. Kaikki on lasten vika. Okei, nyt jatketaan. Lasten vika. Lasten vika. Mun mielestä se meni ihan hyvin, mutta me oltais voitu siitä alusta ottaa se. Niin, ihan totta jo. Tänne